No niin, hyvät naiset ja herrat. Täällä ollaan Bangkokissa maailman suurimmat ulkoilmamarkkinat. Käydään ostaa vähän juttui. Tarvii ainakin bagi. Ja varmaan jotain safkaa kans. Niin palataan. No? Light problem, yeah, it's okay. Ah, okay. Thank you. Thank you. How much is this? How much? 600. Yes, Can you do 250? 250 no have much. How much? Only 400 up. 400 up. Okay, you have anything without this? Without shop. Yeah. Without brand. Without brand? Yes. Yeah. Okay. Cheap. Oh, over there is. Some of these are actually quite nice. This is not like What's this. up, bro? This kind of. Good? Good, man. Good. How much for no brand? No brand, like just black. How much Black. you want? How much? How I much pay you want? 200. Huh? 200. Why, bro? What? Come on. 200. Good job, Come man. on. 250 I can pay for the small. Double. Lovely jubbly. Yeah, lovely. พี่ซอย17อยู่ตรงไหนวะ ฮะ ซอย17 I was trying to take this one. This is just like for the camera and then. That looks like a bit of a camera bag. Yeah. I like the one you just had. Yeah. How much for this? This you can do 200, right? Come on, buddy. Why you want to kill me? No, not kill. How much? I do 350 for you. 300 and I'll take it now. The small one. Okay. Okay. Happy. Yes, happy. Lovely jubbly. Tämä paikka missä me ollaan, niin 200 000 ihmistä käy täällä viikonlopun aikaa. Täällä on 15 000 tämmöstä pientä kojua, missä ne myy kaikkea mahdollista. Minkä mä oon huomannut täällä, niin North Face on niinku varmaan eniten. Niinku North Face rip-off. Ei oo edes kauheasti enää mitään LV tai Gucci tai mitään tiettyä, että ei oo semmonen fake market, mut tosi paljon North Facea ja Patagonia näkee ja vähän Fjällräveniä kans. Mut let's keep exploring. Right, mate? Yeah, man, let's do it. $1500 batia. Eli joku 40 €. Yeah, we're in section 11. Maistuisiko siitä? Rollemessi. Yeah, I was looking at the AP we got. TAP. Some Rolex, Cartier. No niin, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa seuraamaan 12 tunnin junamatkaa Bangkokista Chiang Maihin. Ja me mennään kolmosluokas, eli kaikista huonoin luokka, mitä siitä junasta sai. Ja ajattelin tehdä tämmönen vlogi, että miltä näyttää 12 tuntia tämmöisessä junassa, missä ei pysty vissiin istumaan edes kunnolla suorassa. Saattaa olla vähän hankalaa. Joo, palataan astialle, kun lähdetään liikkuu. Kello on nyt 14.22 ja juna lähtee 8 illalla ja on 8 aamulla perille. Niin otetaan tästä kohta moottoripyörä ja lähdetään. No niin boys, nyt ollaan asia ytimessä. Elikkä tosiaan Bangkokista mennään Chiang Maihin 12 tuntia junalla. Mä katsoin vähän noita arvosteluita ja muita tuolta netistä. Kaikki haukkuu sitä, että on aivan järkyttävän huono, joten sen takiahan me sinne mennään. Mennään kattoo, että millainen experience saadaan aika pro, jota nyt tää rupee kyllä näyttää siltä, että mun ei varmaan kuuluisi olla täällä. No niin, tossa oli kyltti, että 400 metriä tähän suuntaan.
No niin, hyvät ystävät, juna ollaan saavuttu. Aivan järkyttävän meteli. En todellakaan pysty nukkumaan tässä junassa yhtään. Onneksi tässä mun vieressä istuu äijä Kaliforniasta. Tultiin ihan hyvin juttuun. Haisee aika pahalle. Ehkä joku 30 astetta lämmin. Valot ei sammu missään vaiheessa.